Tuli lakaa. Niin, tässä on tämmönen suomalainen Minecraft-serveri kuin Hiekkamine. IP on siis hiekkamine.eu. Ja tää on tämmönen, no mitenkä tää nyt sanoo, semmonen No Hamachi Cracked serveri. Ja kun tuotte serveriin, niin olette päästä tähän kotiin. Tästä se luette sääntöjä, noita kylttejä päästä tänne. Ja tässä on näitä vippejä, niitä kannattaa ostaa. En mä tiedä miksi, mutta kannattaa. Saa kaikkia ominaisuuksia. Siitä pääsee PvP-alueelle. Jos ostatte vippejä, niin saatte noita kittejä tuolta. Kit Diamond, Kit Pelaaja, Emerald, Obsidian, Bedrock. Ja nuo tuli sitten nämä admineille ja pienimuotoinen kauppa. Tässä, näin. Tämmönen jännä. Hieno. Ai niin, joo. Tässä on sitten, pitäisi olla kunniataulu. Ylläpito. Niin. Adminit terppää Ebetsu, eli minä olen siis admin tuossa Ebetsuna. Täällä on Hidden Skytsmon omistaja on Parik Grifter, se on niiden yhteinen serveri. Moderaattori Benatsi. Ja tää on tämmönen perusserveri, joten tulkaa pelaamaan. Toistan vielä IPn hiekkamine.eu. Netherpuolelta oli. Tuossa. Tää on siis normaali maailmassa Griefaminen kielletty. Ja faktioniservo siis on, jos en sitä sanonut. Tää on niinku tämmönen serveri. Tulkaa pelaamaan. Ei kun moro.